Morjes kaikki. Me ollaan vissiin löydy tänne Taraksila paikallinen juna-asema. Mä oon täällä Timi ja Eskon kanssa tosiaan ihan ensimmäisiä kertoja vois näin sanoa näitä juna-hommia tekemässä. Ja ei oo kellään meistä mitään isompaa tietoa hommista. Timi, millaista tekniikkaa odotat? Millaisen juna lähdetään liikkeelle? Semmoiseen, mikä kulkee. Kuinka kovaa mennään? Kovaa. Kovaa. Okei. Mites sit täällä? Nuori mies Esko, sä olet ollut kai reissus ennen. Mitä sä odotat tältä reissulta eniten? No metallipyörät, kunhan ne kulkee eteenpäin niitä kiskoja pitkin. Ja sanoisiko, että saatais noi juomat siihen lumihankeen, vaikka jos juna menee rikkiin. Ei ainakaan olla harmittaa sit siinä. Niin, kun aivan, just näin. Noin dieselillä kuitenkin kulkee, että kyllä mä uskon, että siellä puhapetejä löytyy. Meillä on täällä sähkärikin mukana, jos tarvitaan vaikka joku pommiviritus tehdä tonne noin. Kyllä, kyllä. Ei sitä tiedä. Kyllä, kyllä. Selvä. Ei mitään, tässä oli nopeat tunnelmat täältä ja me palataan vielä asiaan. Ei mitään, me ollaan päästy vähän matkan päälle tähän jo. Kohta ensimmäinen pysähtys. Mä oon saanut tänne tosiaan kanssani Miti Keisari Timosen. Ja pakko kysyä tähän alkuun, miten on lähtenyt homma liikkeelle sun mielestä? No erittäin hyvin ja komea keli, että on tällä kuvauspysähdyksiä innolla. Kyllä, kyllä. Mun ymmärtääkseni tässä on ihan viimeisiä kertaa, kun liikennetään tiettyä osuutta tässä näin. Oliko se Ämmänsaarelle ja mistä lähti? No pesi jo kyllä Ämmänsaaren väliin. Just tämä. Se on mahdollisesti viimeinen kerta. Kyllä, kyllä, kyllä. Mitä tuntemuksia tämä herättää sinussa? No se on hienoa, että saadaan dokumentoitua sen nyt, että jos sinne ei kukaan enää mene tämän jälkeen. Joo, erityisesti. Joo. Siellä on yhden kerran tullut aikaisemmin käytyä, mutta silloin ei tullut niin paljon sitä kuvausta harrastettua. Aivan. Mahtavaa päästä sinne. Just näin. Tosiaan pitkä reissu tulossa. Onko se jotain tiettyä rataosuutta tai kuvauspaikkaa, mitä sä erityisesti odotat? No koko toi Kontiomäki Ämmänsaari pätkä, kun Hyrynsalmen maisemat on tuttuja mulle entuudestaan, niin se on sitä varten kiinnostavin. No niin, kyllä kyllä. Hyvä. Ei mitään, kiitoksia. Jatketaan takaisin studioon. Keisariskumpat. Nyt lähtee keisariskumpat. No niin, sieltä tulee. Nice. Mukavasti poppas. Vastaanko 90, kuinka paljon mennään viiliintyy tänään? No niin, Miti, nyt ollaan täällä Kirnukosken sillalla ja nätti maisemaa, niin mikä on sun mielestä radan paras kuvauspaikka? Kyllä se varmaan se Kalliokoski on. Ja sehän on nyt heti seuraavana tässä. Se on heti seuraavana. Sieltä varmaan drone-kuvat on parhaat vai mitä? Joo, kyllä. Se on semmonen.
Vesu Vaaranen, että on yksi tämä rotaosa näistä kovimmista nousuista tässä tänään. Tässä Laajan asemalla just pysähdyttiin, aurinko paistaa valtsu iloisena siellä. Ja Janilla drone laskeutuu ja tossa on Laajan asemarakennus. Jes, eli tervetuloa takaisin lähetykseen. Ollaan päästy tänne tosiaan Vesikylään asti. Ja Jani, meidän GoPro, tai toi Alex drone lentää tähän kohtaan. Miten toistaiseksi on onnistunut sun mielestä nämä lennot? Mun mielestä ihan hyvin onnistunut siihen näin, ettei ole tällaista junan perässä lentelyä tullut ennen tehtyä ja junaa sisältä vielä. Eli tää on sen verran hidas juna, että dronekin pysyy perässä. Aivan. Mites polumatka, meillä on myös hyvänäköisiä kohteet tulos. Onko sulla ottaa omaa suosikkia tai mitä sä odotat erityisesti polumatkalta? No, meillä on tietysti polumatkalla nämä samat kohteet, mutta tavallaan toiseen suuntaan. Että samat, mitkä on tähänkin asti ollut hienoja, niin ne on nytkin. Mutta ehkä jos jotain miettii, niin tää valon suunta, että aurinko tulee tuolta, niin sitten tavallaan kaikki näyttää paremmalta sitten palumatkalla. Aivan. Esitin ihan lyhyesti, voit heittää loppuun tähän kommenttiin, että mitä reissu on mennyt tähän mennessä? Hyvin on mennyt. Vähän väsyneissä merkeissä kyllä, mutta kyllä se on tästä parantunut ja uskon, että parantuu vieläkin. Että tähän mennessä hauska reissu ja hienoja kohteita ja hienoja tyyppejä. Hieno juna, niin mikäs tässä? No niin, just näin. Kyllä, ja illan vasta muori, että me jatketaan tästä vielä. Ei mitään, takaisin studio. Eli tervetuloa tänne takaisin lähetykseen. Nyt ollaan tosiaan kuljettakas täällä paikalla. Ja mimmosta on ollut ajaa tähän mennessä museoon? Tämä on kuitenkin kulttuurihistoriassa ja arvokas kohde, mitä ajellaan. No, ainahan tämä on semmoista mukavaa vastapainoa perinteiseen veturimiestyöskentelyyn, että no, saa tämmöisen nostalgisen kaluston kanssa olla tekemisissä. Niin yleensä näillä ajetaan aina joidenkin tapahtumien yhteydessä, niin siellä sitten on vähän tämmöisiä sosiaalisiakin kontakteja enemmän, kun muutenhan tuo veturiajaminen on aika yksinäistä työtä. No niin, just näin. Tämä vastasi heti toisen kysymykseen. Kolmas kysymys semmoinen, eli tämä Pesiökylä, M-saari, mahdollisesti viimeisiä kertoja, kun ajetaan ylipäätään, niin mitä ajatuksia tähän herättää?
No, kyllähän siinäkin tietysti kappale historiaa on katkeamassa, jos näin käy. Ja tällä radallakin on kuitenkin omat perinteensä, ja jos ajattelee niin kuin alueellisesti, niin ainahan se on vähän surku, jos jotakin rataosaa ollaan sulkemassa, mutta toisaalta sitten tietysti pitää ajatella tulevaisuuteen, että siinä mielessä hienoa, jos nyt tänne Pesiökylään saadaan tämä uusi puuterminaali, niin se sitten varmaan sitten omalta osaltaan turvaa näitä kuljetuksia ja tämän radan olemassaoloa sitten. Kyllä. Myös eteenpäin. Just näin. Ja hei, tosiaan teette tosi arvokasta työtä, kyllä pitää kiittää kohta vielä erikseen. Ja ei mitään, me suunnataan takaisin studioon ja palataan asiaan myöhemmin. Saksalaisten ajoa, niin yksi ukkoaja ja niin mielenkiintoista. Foto halt, foto halt. Oikein tämmöisellä äänellä.
Niitä ei mahdu tuohon, onko tuohon yhdelle tielle vai? Niitä vissiin on. No ei, onko kahdella tiellä on lastit. Oliko ne tuon pää vaikka, että ne pystyy kääntelemään ilman mitään? Kannattaa nyt tuolle koruvekkuille tuonne vasemmalle puolelle ja mulle niin lällyllä tuohon toinen puolelle. Sitä ollaan määrän päässä. Tästä on rapuletkaa lähössä. Kyllä. Tää on vika henkilöjuna täällä. Todennäköisesti ainakin. Mitä ootat illalla tämän junareissun jälkeen? Vähän illallista ja sviitti ala Emmänsaari. Oma sauna. Joo. Tossahan on tie, mistä pääsee sen näköjään. Tästä. Joo. Tästä suosittelen. Joo. On siinäkin kyllä märkää, mutta tuolla on semmonen lumivalli edessä. Tämähän on jatkunut ennen tuonne Jalonniemeen asti tämä rata tuonne supermarketin taakse. Siellä on ollut noita makaa siinä ja siihen aikaan kun on vielä yksittäisiä vaunukuormia tänne tuotu tavaraa. Kata sen voi sanoa, että aletaan olla vähän niin, niin lähellä kuin tänne päässä. Päätepisteessä siis. Tässä ollaan päätepisteessä. In buffer. Oh, se on se.